on täällä Maken musiikkinurkassa jutulla maailman kalajokelaisimman tamperelaisbändi Diablon nokkamies Rainer Nykort. Tervetuloa. Kiitoksia. Nyt ei olla tällä hetkellä South Parkin alueella, lähdettiin Munkkikahveelle Pyynikille, mutta millä mielin muuten oot South Parkin musafestivaaleilla? No sanotaan, että ihan hyvällä mielellä, että harvoin käy sillä lailla, että kun aamulla herää kukonlaulu aikaa, niin keikkapäivänä ei enää taho unta saada, että sitä steppaa, vaikka sitä ei enää jännitä sitä esiintymistä, mutta silti sitä steppaa, niin nyt kävi sillä lailla, että kun mä menin kokeilemaan sänkyyn vielä, kun on kotiseudulla keikka, niin menin kokeilemaan nukkumista, niin mä menisin myöhästyä tästä haastattelusta, ja tämä tarina on tosi. Kyllä kuule partaa jettiin pikkusen kiireessä. No bändi on vissiin jossain määrin, niin kuin kaikki suomalaiset ja varsinkin raskaamman musiikin artistit, oluen ystäviä. Ja sittenhän on nyt tämä Pyynikin käsityöläispanimon kanssa tehty Corium Black. Niin mikäs tämän stoutin historia on? No oikeastaan se lähti sillä lailla, että Panimo-edustajat lähestyi meidän levyyhtiötä ja sieltä sitten kyseltiin, että olisiko meillä kiinnostusta tämmöiseen. Ja mä oon tietysti kaikkia tämmöistä kaupallista toimintaa, promootiota ja muuta, niin aina lähdetään kaikkiin hullutuksiin, niin kuin kaikki se hyvin tietää. Niin mä ilman muuta, mutta mulla ei ollut itsellä aikaa, eikä mulla ole kyllä oluisiin sillä lailla asiantuntemustakaan. Ja bändistähän yllätys paljasalakainen tamperelainen Heikki Malmberg osoittautui, että hän on intohimoinen olutharrastaja ja se jätettiin Heikin kontolle sitten. Ja ensimmäisen kerran kun mä pääsin himoksella keikkayhteydessä sitä maistamaan, niin mä totesin, että tästähän tuli erinomainen tuote. Ja kauppa on kuulemma käynytkö siimaa? Joo, kyllä siellä täällä South Parkissakin, kun on oma tiski Pyynikin käsityöläispanimolla, niin kyllä sanovat, että ei ole valittamista, että hyvin on löytänyt. Kyllä. No miten, onko pieni rumppalipoika Malmberg, armoitettu olut Jeesus, niin onko se päävastuullinen tästä, joka tästä itse sen loihtimisesta, reseptin tekemisestä? Kyllä sikäli, että hänhän on sen kehitellyt sen sopan tämän panimomestarin kanssa yhdessä. Että kyllä siinä Heikki on vertaillut sitten jotain vaihtoehtoja, mitä panimomestari on ehdottanut, että mikä on mieluisin. Ja siitä on sitten päätös tehty, että tällä mennään. Onko Corium Blackista tulossa vähän vielä semmoinen ump-versio? No en tiedä mitä ovat suunnitelleet, mutta mä olen antanut itseni ymmärtää, että sen vahventaminen ilmeisesti parantaisi makua. Niin siksi multa tulee Trump-tyyliin taas tuplapeukut, että go for it. Täytyy sanoa, että omakin mielipiteeni asiasta on juuri, että se on hyvää jo nyt, mutta sitä tulee vielä parempaa, jos pikkusen saadaan. Näin mäkin olen ymmärtänyt. No, mennään sitten oluttouhuista tähän varsinaiseen primääritehtävään. Viime vuonna teiltä tuli pitkän tauon jälkeen uusi levy Silver Horizon ja se mehän meni suoraan albumilistan kärkeen. Niin teki. Lähdetään nyt vaikka ihan tästä, että mikä hemmetin vuoksi siellä on EEn päällä on noi pisteet? Vaimoa ja Citroenia. On siellä viimeisen biisin lopussa se hälytysäänikin, niin siinä se on yhdistelmä Sitikan turvavyön merkkiääntä ja sitten jotain toista piipitystä. Että tässä on tämmöinen totuuspohja. Se ärsytti mua se turvavyön merkkiääni niin paljon, että se oli pakko saada levylle ja siellä on. Siellä on, se on ikuistettu. Kyllä. Siinäkin vaiheessa kun viimeinen Sitikka on lyöty paalaimeen, niin siinä vaiheessa vielä löytyy levyltä. Joo, mainettaan parempi auto se kyllä on, että mun on pakko myöntää, että vannoutuneena Talbot miehenä, mutta molemmat on Ranskasta. Mitäs sanoisit taas sitten syyksi tuohon pitkään taukoon? No siinä oli oikeastaan monesa, että henkilökohtaisessa elämässä oli isoja mullistuksia meneillään biisintekijä kaksikolla, eli minulla ja Utriaisella. Ja sitten kun aikaa kului tarpeeksi ja valmistajia ei oltu hirveästi saatu, niin Utriainen jossain kohti totesi sitten hienosti, että ei tässä kannata enää kiirettä pitääkään. Kato, musamarkkinat on muuttunut niin paljon, että kun kaikilla on mahdollisuus tuoda omaa tuotettaan esiin, erilaisia kanavia pitkin, niin määrä on korvannut jo laaju. Että jos sä tuot jotain puolivillasta tavaraa tänä päivänä metallimaailmassa, puhumattakaan muusta maailmasta, eteen, niin siinä käy sillä lailla, että sä oot yhtä hyvä kuin viimeisin levyys ja sit sä, se on sama kuin sä dumppaisit koko homman roskapönttöön. Kyllä se melkein nykyään on, että uran voi melkein hyvästellä siinä vaiheessa. Kyllä, yhdellä huonolla levyllä niin se loppuu siihen. Sillä pystyy mitätöimään monen vuoden tai vuosikymmenen jopa työn. Kyllä. No, se kyllä totta. No tää Silver Horizon, niin siinä on ainakin vaikutteet on tullut tuolta Nobel-kirjailija. Niin, sikäli kyllä. Aniara, 60 vuotta vanha teos. Miten se päätyi levyn kantavaksi teemaksi? No
Mä oon ollut lapsesta saakka niin intohimoinen niin kaikkien seikkailuelokuvia, erityisesti niin avaruusseikkailuelokuvia ja sarjoja. Star Wars sitten Taisteluplaneetta, Galaktikat ja niin poispäin, niin intohimoinen niin ystävä. Ja kaikki salaliittoteoria-elokuvat ja kirjat ja tämmöiset niin on niin sydäntä lähellä. Ja sitten mä vuosien saatossa pistelin ylös muistiinpanoihin niin kaikkia one-linereita ja tämmöisiä, mitä tuli mieleen. Ja mietin sitä, että minkälaiseen niin kehykseen sen homman voisi rakentaa. Ja sitten kun ruvettiin niin tosissaan vääntää joskus, tosissaan, mutta 2009-2010 joskus silloin, mä rupesin niin käymään puhtaaksi kirjoittaa niitä muistiinpanoja. Ja sitten sieltä muistiinpanoista löytyi tämmöinen kuin Aniara. Ja mä katsoin niitä omia muistiinpanoja, että mikä toi on. Että mikähän tää on. Sitten mä googletin sen ja että herran jumala, että tässähän se on se juttu. Ja sitten tilasin Amazonista kun mä ajattelin, kun se on ruotsiksi ja mä en ole ruotsinkieli, ei ole minun vahvin laji, niin vaikka nimi viittaakin ihan muuhun, niin tilasin Amazonista niin englanniksi käännetyn version, mutta kun se on runomuotoista tavaraa, niin siitä ei ymmärtänyt yhtään mitään. Että saattoi mennä niin se ilta, mitä jakso lukia, niin se yhden sivun niin tulkkaamista, mitähän toi voisi olla. Niin sitten mä keksin jossain kohti, että hetkinen, että Aila Meriluoto on kääntänyt tämän niin suomeksi ruotsista, ja sitten kun sen luki, niin sitten se niin avautui se homma ihan toisella tapaa. Ja ei sieltä loppuessa niin tavallaan muuta ole kuljetettu mukana kuin se konteksti, ja sitten semmoinen vaan semmoinen mielikuva siitä, että miten mä näen sen musiikki ja ne tekstit niin maisemana omassa mielestäni, niin se on sitten jokaisen kuulijan niin päätettävissä, että miten kukin sen näkee, mutta se oli kuitenkin semmoinen kantava juttu. No niin kuin jo tuossa vähän vihjasikin, se on tosiaan tuollainen runomuotoinen ja kokoelmateos vielä, Joo. niin oliko sulla mitään sellaista pelkoa, että se nyt on juuri ja silloin vielä 60 vuotta takana, että oliko niin kuin, ajattelitteko, että tämä on liian haastavaa, että eikö se ollut helpompi tehdä jostain Akuankasta tai Marvelin tuotuksesta, mikä on... Ei, vaikkakin mä oon varmaan katsonut niin supersankarileffakin kaikki, mitä on ikinä tehty. Mutta ei se kuitenkin, ehkä sitä on kuitenkin sen verran niin jalat maassa tyyppi tai liian kyyninen tai jotain siihen, että pystyisi niin semmosesta ammentaa. Mutta täytyy myöntää, että kyllä mä jonkun kerran poheen, että me tehdään että science fiction levy, että mitäköhän ihmiset ajattelee. Mutta sitten kun ensimmäisiä demoja oltiin tehty ja nimenomaan tämä avausbiisi The Call oli demotettu ja laulettu siis sisään. Ja mä kuuntelin sitä demoa ja ajattelin, että kun setä laulaa räjähtävistä komentosilloista ja tää kuulostaa oikeasti vakuuttavalta, että aivan sama mitä muut sanonut. Tällä mennään. Ja kyllä yleisökin tykkäsi. Kyllä ne on ruvennut mukana huutaa niitä hoilauksia. Ja toisaalta mä oon pyrkinyt siihen kaikin keinoin, että vaikka konteksti ja se tavallaan sijoittuu tuonne jonnekin ulkoavaruuteen, niin siellä olisi kuitenkin jokaiselle jotain tarttumapintaa. Semmoisia one-linereita, että mikä voi merkitä sulle, vaikka sä oot täällä maan päällä tallaat, niin jotain. Että on kyllä yritetty sitäkin. No, tällainen näin vahvasti teemallinen kiekko, niin se ansaittisi kyllä semmoisen, että se vedetään niin kuin tuolla esimerkiksi mitä Stamina harrastaa, että vedetään levy alusta loppuun sillä lailla, kun onko semmoista suunnitelmissa? No, bändi täyttää varmaan näillä näppäimillä, ellei ole jo täyttänyt 20 vuotta. Ja on sitä puhetta ollut, että nyt sitten tämän kesän jälkeen niin lyötäisiin liinat kiinni ja katsottaisiin vähän uusia juttuja, että mitä mahdollisesti jatkossa tulee. Ja sitten, että ensi vuonna, että jos aktivoijuutta sitten sillä tasolla, että jos vejettäisiin se levy, muutama erikoiskeikka, että se levy alusta loppuu. Mutta tämä on vähän semmoista kilpajuoksua sen tavallaan omien resurssien kanssa, että kun sulla on paljon muutakin kuin näitä musiikkihommia elämässä, niin, ja sit sä haluaisit kuitenkin luoda jotain uutta, niin tavallaan siinä vanhassa jo tehysä levyssä pyöriminen vuodesta toiseen, niin tuntuu, että joskus sitten kun täytetään 40 vuotta orkesteria, niin sitten vejetään se alusta loppuun. Niin. Te olitte myöskin ensimmäistä kertaa Sakara-tuurilla, kun päädyitte Sakara Recordsille tässä taannoin. Niin olitte tosiaan Sakara-tuurilla niin kutsuttujen alkuperäisbändien kanssa, niin oliko siellä mitään semmoista, sanotaanko uutta bändiä koijaavaa, niin kutsusti uutta bändiä? Ei, kyllä mä luulen, että Sakara sekä osakkeenomistajat että muut Sakaralle töitä tekevät
tahot niin tietää meidät niin hermoheikoiksi tyypeiksi, että meidän kanssa ei kannata lähteä niinku pelleille. Että että teidän keikan aikana ei lavalle ilmestynyt esimerkiksi sikanaamaripäisiä. No se olisi mennyt, mutta kun tää johdattaa tämä sun kysymys minut, kun yhdestä musiikkilehdestä kyseltiin tämmöisesti yleisesti niin Sakaran porukoilta tämmöisiä niin keikkajäynäjuttuja, niin ei meille semmoisia voi mennä tekemään, että siitä ei seuraa mitään hyvää. Sen verran, niin kuin Utriainen sanoi, että sen verran totisia torveisoittajia me kuitenkin ollaan. Että me halutaan se oma tila, johon ei saa kukaan tulla. Että ei edes leikillään. Joo, kun muistan eräänkin Sakaratuurin keikan, mitä olin katsomassa, kun siellä oli just tosiaan, että jo esiintynyt bändi tuli esimerkiksi seuraavana esiintymän bändin Raiderista löytynyt olutkoppa mukanaan, kantoi sohvan päkkäriltä ja rupesi kiskomaan niiden oluita siinä keikan takana siellä lavalla. Joo, siis ei se, että sinne tulee jotakin hassutteluryhmää lavalle, niin ei sitä semmoiseen kiinnitä huomiotakaan niin kauan kuin ei sinuun kosketa siellä lavalla. Jos joku vaan roikkuu lahkeessakaan, niin heti on mononkuva ohtasa, että siinä menee se, se raja. Joo, no sä vähän tuossa vihjasit jo sellaiseen, että mennäätte vähän katsoa, että mikä on tilanne, mutta tarkoittaako tämä nyt sitä, että seuraava levy joko ei ole tulossa ollenkaan, tai sitten se on tulossa erittäin paljon nopeammin kuin 7 vuoden päästä? No kyllä mä luulen, että me niinku julkaistaan materiaalia, mutta on ollut keskusteluja siitäkin, että ehkäpä tehtäisiin jotain niin kuin vaikka 2 erässä. Että julkaistaisiin niinku tavallinen, kun mulla on pikku ajatus niinku tulevasta ja lähinnä niin tematiikkapuolelta, niin on vähän ajateltu, että entä jos jaettaisikin se 2 jaksoon, että tehtäisiin 2 EP:tä tai jotain tämmöistä. Että se voisi olla aika jännä lähestymistapa, että en tarkoita, että se ensimmäinen olisi täyttä runttausta ja toinen niin EP olisi vaikka sitten akustinen, mutta siihen voisi niin lähteä miettimään ihan niin uudenlaista kulmaa, grafiikkoja ja ihan kaiken suhteen. Ja sitten se sopisi meille tekijöinä, kun me ollaan niin tavattoman hitaita työstään niitä, niin se voisi tulla sitten se EP vähän nopeammin kuin täyspitkä. Niin ei olisi niillä ihmisillä, jotka sitä musiikkia odottaa ja niitä näyttää olevan aika paljon, niin ei olisi niin pitkä aika. Kyllä, se voisi olla hyvinkin, niin kuin, kuinka nyt sanoisi, ajankäytön kannalta tehokas tapa. Ja eikö se ole tänä päivänä muotia? Niin, ja ehkä vähän taloudelliseltakin kannalta voi olla hyvinkin. No joo, se talouspuolihan ei olekaan niin yksinkertainen asia, koska se rumpujen pystyttäminen ja tavallaan sen setupin hakeminen, niin halvemmalla tekee sen koko levyyn kuin 2 puolikasta. Niin, joo. Pitää aina aloittaa kaikki alusta. Niin, on se totta sekin. Tässä on kun kesä menee vielä, teillä on jonkinmoinen rundi kuitenkin menossa. Meinaatteko kaikki keikat hoitaa tuolla Pastori Nivalan Silver Horizon autolla? Kyllä mahdollisuuksien mukaan, että kyllä seuraavaksi mennään tämän Tampereen keikan jälkeen, niin on taas olla 1 viikonloppu välissä ja sittenhän onkin juhannus ja numerokki. Ja kyllä mulla vakaa aikomus on, että sinne matkataan ja saattaa olla, että on jopa itse ratin takana kyseisenä päivänä ja Ruisrockissa olisi kiva käydä, jos vaan jos talpot vaan kestää, niin äkkiä kun Turkuukin päräyttää. Joo, ei mitään. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Ja paljon ajokilometrejä lisää sekä bändille että Talbotille. Siunausta niin teille kuin teillekin siellä ruutujen takana.